Tervetuloa tänne klubille taas otteluennakkoon. Keskiviikkona KPV seuraava kotipeli YPA vastassa ja käydään vähän matsia läpi ja fiiliksiä joukkueen kanssa. Meillä on tässä tänään paikan päällä niin Mathei Mendi, welcome. Patrik Pyyskata, tervetuloa. Ja Niko Kalliakoski, valmennuksen puolelta, tervetuloa. Mathei can take first and... Aluksi muutama sana tuosta viime matsista. Matej, nice win last week against Karhu, 0-7. You scored your first goal in Copa Copa. What is wheeling now and comments game? Um, it was a good game. Uh, we got the three points. I think that's the most important thing. Uh, it doesn't matter. Who scored? Who created? As long as we have the three points, um, it's good. And uh, uh, for a while, it has been a game that I can confidently say we all played well as a team, and we got the three points. So that's important. Yes, uh, you have played now a little bit more upper position, like uh, number ten place. How does it feel? And it is good position for you. Um, yeah, it's a good position for me. Uh, Basically, it depends on what the coaches need for that game. If they ask me to play another position, uh, I'm ready to do it. You know, it depends on the coach. But uh, so far, I'm enjoying playing that position and uh, it feels good. Yes. Uh, second game of this season. It was raining night in Ylivieska and it ended for one lose. I was there and standing and it was a terrible night, but next game you certainly want better wrestled and want take three points. Yeah, that game was a horrible game. Actually, uh, we lost. You know, any game that we lose, it's a bad game. Uh, that's not what we want. Um, the good thing is coming to the second round, we are improving compared to the first round. We are learning from our mistakes. Uh, first round, uh, we played against Carol. First game, we drew. They scored at first. You know, this time we scored first. We won. And uh, we're hoping the same. Uh, it's going to happen the next game coming on Wednesday. Uh, we lost before to them, and it is not going to happen again. That I can assure you. It is not going to happen. We're going to get this. Okay. And I understand three points only target, and as always, together three points is always there for yeah. us. And we're going to go as a team, help one another, work hard, and we make sure we get it. Okei, okay. yes, Thank you hey. Patu, tata, pitkästä aikaa KVW mukana taas, ja takana, keli on mahtavaa pihalla, tata, johatti lohkoon ja pisteitä tulee, mikä fiilis on kopissa tällä hetkellä pelaajien kesken? No tota, ei ole vielä käyty, pelijälkeä ei ole käyty vielä kopissa, mutta tota, varmasti hyvä fiilis, että et ollaan siellä missä pitääkin, että tietysti pisteitä pitäisi olla vähän enemmän, mutta mutta hyvä fiilis sillä tavoin, että viime viikko oli tosi huono treeneissä, mutta sitten taas voitettiin, että se on vahva, vahva juttu. Ja, ja tota, mutta tästä pitää jatkaa ja enemmän pitää saada pisteitä. Et, et. Ei siinä mitään. Oletko ollut tyytyväinen peli oma, omaan panokseen, jos katsotaan pelillisiä juttuja, vaikka pisteitä on tullut? No tota, sanotaanko, että se Jaropeli oli hyvä peli? mutta tota, se sen jälkeen on ollut huonoa. Ja nyt viimeiset kolme peliä sairastelun jälkeen on ollut parempaa. Et, tässä pikkuhiljaa rupeaa pääsee kuntoon. Tuossa seuraava kysymys, jos ollut, että olit sinä pois, pois ilmeisesti jonkin sorti sairastelu, niin kuin sanoit, ja flunssaa ja muuta, niin mikä oma kondis pelasti tietysti 90 kumminkin tuossa? Joo, mä olin siinä pari, pari viikkoa, tai oikeastaan kolme viikkoa oli Flunssassa ja kyllä se vetää niin kunnon alas, mutta tota, nyt kun on päässyt treenaamaan ja pelaamaan, niin kyllä niin kuin pikkuhiljaa rupeaa kunto paranee ja huomaa, että rupeaa pelitkin paranee. Et, et, kyllä se siitä. No sieltä tulee nyt tuosta vieraskaupungista jengi, jengi vastaan ja varmaan jotain kannattajakin tulee niiltä. Niin on niin ainoa jengikin, milloin olette hävinnyt ja varmaan aika huonot muistot oli Ylivieskasta, niin semmoinen pesun paikka nyt ja miten ne kolme pistettä irtoaa? Joo, se oli tosiaan se oli kyllä huono peli meiltä. Et, et, vaikka tuntuu, että me oltaisiin voitu voittaa se peli, niin otettiin kuitenkin turpaa 4 ykset, et, et, ne oikeastaan rankas kaikista meidän virheistä ja itsekin tein siinä virheen ja moni muutakin Ja, tota. sitten ne teki, jokaista, niin, teki jokaista paikasta maalia ja me ei saatu mistään. lähdetään siitä, että pidetään nollat huomenna ja, tai keskiviikkona ja, ja lähdetään taistelemaan, että kyllä niinku, mä en näe mitään muuta kuin, että meidän pitää voittaa se peli. Et, et. Eiköhän se sieltä tule. Yes. Kiitos Patu. Niko, käytiin sunkaan aika tarkkaa tuo kerhopeli läpi silloin jälkipeleissä viimeksi, ei mennä siihen enempää, mutta ihan alkuun niin Patu pisti pelaajien puolesta, ne, niin mikä on oma fiilis. Nyt on eka kerros pelattu vähän toistakin ja ootte siellä missä kuuluukin. Joo, vähän ihkeä oli alku tuohon, tuohon sarjaan, että tiputettiin heti siitä viisi pistettä kahdella ekakierroksella. Sen, sen jälkeen, haettiin pari, pari taistelun taisteluvoittoa, missä oli vähän onnikin myötä ja työnteko palkittiin siinä, että voitettiin maalilla pari tiukkaa peliä ja siitä lähti vapautuu sitä myötä rupesi huomattavasti paranee ja nyt ei ole, olisiko yhdeksän peliä menty ilman tappioita muutama piste menetetty siinä matkalla, mutta oikeaan suuntaan ollaan menossa. Et sen puoleen ja nyt toinen kierros lähti huomattavasti paremmin kuin eka kierros liikkeelle. Et ei muuta kuin seuraavaa peliä kohti. Varmaan valmentajalle ihan hyvä tilanne, Tuntui tuntuu olevan aika hyvin vaihtoehtoja. Matse ei sano, että on pystynyt pelaamaan monella eri paikalla. Samoin Pattu ja nyt Akil pelas aloitti ja Känsälä teki debyytin, niin tuntuu olevan hyvä kilpailu tuossa ja löytyy miehiä ja sitten paikkaamassa, joku on pois. Joo, kyllä, siinä nyt alkaa. Et kaverit on tullut takaisin, takaisin tuolta Lasaretin puolelta. Oikeastaan kaikki, kaikkiet siinä Sipi ja Villekin on jo ruvennut jotakin tekemään. Ja tulee ihan näillä näppäimillä takaisin remmi, jos ei, jos ei mitään uutta tule. Nyt alkaa olla sitä vaihtoehtoa ja se on hyvä vaan valmennuksen kannalta. Et nyt on taas keski peli, sitten tulee vain kaksi päivää välissä ja mennään Tiukkaviikko Tiukka viikko eessä, niin antaa vähän pelivaraa. No se, tota, tulee ypa vastaan nopeasti pistää, ottaa varmaan Antin kanssa läpi, minkälainen jengi, y yksi peli on teitä vastaan. Ja, tota, myös, että mikä on niin kuin loukkaantumistilanne, sanoit tuossa Aki, Akista ja Villestä, mutta tarkasti onko siellä muuten jengi terveenä. No tämä kaksikko on kysymysmerkki sinänsä ja Ahvenkosken Jouni on vielä pois, ryhmästä tämän viikon. Et muuten pitäisi olla kaikki, kaikki remmissä, että näiden, näiden, kolmen kohdalla niin mennään päivä kerrallaan ja pelaavat sitten, kun valmiita, että voi tulla osalla nopeampaa osalla Mennään vielä muutama päivä pitempään, mutta sen puolesta päästään ihan hyvällä, hyvällä niin kuin, hyvästä tilanteesta tähän ypapeliin ja ypasta sen verran, että ok, eka puoli tuntia ylivieskossa, joka oli katsoa, niin varmasti moni ajatteli, että kävellään niiden yli. pelattiin niin hyvä eka puoli tuntia, sen jälkeen pari karmeita virhettä ja ne meni tauolle 2-1 johtoon. Ja pari lisää ja tunnin kohdalla 4-1 peliä. Sitä kautta oli peli taputeltu. Omiin omi, omi virheisiin ja vähän siihen, ettei et päästy ratkaisemaan sitä ekan puolen tunnin aikana, niin kaaduttiin siellä. Et, nyt pitää olla vaan huolellisempi, huolellisempi niiden kanssa ja terävämpi maalipaikoissa. Et, Ypäällä on vahvoja pelaajia niin puolustuksessa kuin hyökkäyksessäkin näitä ulkomaalaisia tehnyt maaleja, peitsit ja paunovitsit ja nopeat laiturit. Pietää vastustaja kaukana meidän maalista, niin ei pääse pojat rellestää sillä meidän maaliin edes. Toi, on oma peli kunto ja tarkkana, niin kolme pistettä jää kokkola. Kyllä se sitä kautta tulee. Selvä. Kiitos Niko, kiitos pelaajille. Vetti tämmöinen tiivis, tiivis pakka tuosta. Keskiviikkona 18.30 tosiaan tervetuloa seuraamaan KPV ypa tänä Sievi Jalkine siellä paikan päällä sekä jäätölle kahdelle ensimmäiselle juniorille. Et jos ei muuta, niin sen takia kannattaa tulla kaikki juniorit ja varmaan juniorimielisetkin, jos on tota esiintynyt sen tiskellä sellainen. Tervetuloa siikaamaan kun kolme pistettä jää Kiitos.